Chris Remper, happy day, vittu. Sellaisia joo. Mitä mä teen näin vitun kuolemaa? Vitun kuuma. Mulla on niinku, tiettäkö, ei niinku huono olo, mutta ihan vitun paska olo. Niinku semmonen... Okei. Okay. Ihan vitun hyvä lause. Tuntuu pahalta olla, mutta ei oo niinku huono olo. Joo. Kahdesta. Henkisesti paskaa. Mitä vittua mä teen? Jeesus helvetti. Toivottavasti tepsiä. No en tee kyllä. Tuntuu pahalta aina katsoa tässä alussa, kun mä oon vika depsi. Eihän tää, mä oon siellä aina vaihtelu. Knokki. Valmiina. Oh fuck. Okei, toi antaa aika paljon anteeksi niinku myöhästymistä, mutta keulimista ei. Jep. Miehän tää. Okei, mulla ei legit koskaan ollut näin solmussa rotaatio kuin mitä se on tällä hetkellä. No, siinä se korjaa. Taakse muutamaksi mele. Boosterin tän jälkeen. Provoke. Valmiina knokkeen. Muistakaa puolen vai? Sit keskellä. Omat paikat. Sprintin voi poppaa. Nostakaa puolen vaihto.
bussitareita jälkeen. Panta. Voi älä pettää tuolla. Vähän lagaa ennen. Sit reunalla. Keskellä. Tätä. Tässä sillä ei ole linea. Pysykää edes. Puolen vaihto. Kaks raidin omaa. Tarjotaan jälkeen. Provok. Sitten tulee stackit eteen ja tankit taakse. Heti sen vaihto sen jälkeen. Jep. Ei tästä heti tonne alas sit mennä. Tai ylös. Kompupuoli. Vaihto. Mikä ihan kirjaimella on. Ja sit heti hiiliä, sitten kaikki full HP. Olen vielä toinen aava. Hiljaa. Ja se puolottaa sitä. Nyt vitusten dönnä. Mä heitän toiseen Raging Paskaan tota Torbaduuri. Heitä saa se ekaa vaikka Black Vision. Ei, 50 sikka. No, mä rakkasin Divinen tähän ekaan.
hakkaa potiana no, kaikkea. Joo, jos on potiana ja niin nyt olisi pito hyvä aika käyttää niin. Käytäks me älmä? Käytä vaan. Kakkona ihan hyvä. Älä vaan. Nice. Yes. Oh, fuck. Saatana. Mä oon pittu vihdoin. Oh. Mä joinkkaan ite aseuppii täältä, kun mä en tarvitse. Älkää avatko chestä. Joo, ei. Mut katotaan sitten. Pitää hengittää hetken aikaa. Sitten avatko.